Tervetuloa kaikki Moredata-webinaariin, eli kilpailukykyä digitaalisella tuotepassilla. Case Moredata, liikkuvat työkoneet ja akut. Ja täältä järjestäjän puolelta sellainen huomautus heti tähän alkuun, että tosiaan tämä webinaari tallennetaan, eli osallistumalla webinaariin hyväksytte sitten myös tallennuksen. Ja meillä on tiivis ohjelma, mikä näkyy tuossa ruudulla parhaillaan, joten sen pidemmittä puheitta niin lähdetään eteenpäin. Ja oikeastaan sen vielä sanon, että tosiaan kaikilla osallistujilla on mikit ja kamerat mykistettynä oletusarvoisesti. Jos teillä tulee kysyttävää esittäjille, niin laittakaa chattiin viestiä sitten kysymykset chattiin. Mutta sen pitemmittä puheitta annan puheenvuoron Harri Niemiselle VTT:ltä. Joo, mä jaan täältä tosiaan ruutua, joka toivottavasti näkyy nyt sinne teille. Eli huomenta vaan kaikille. Mä pikkusen taustoitan tätä aamun tilaisuutta, minkälainen porukka tämän datan ympärillä on tässä työskennellyt ja mistä lähtökohdista lähdettiin liikkeelle. Eli tekijäporukkana on tämmöinen Six Mobile Work Machines -porukka. Tämä on suomalainen työkonevalmistajien heidän avainteknologiakumppaneensa yhteenliittymä 4 vuotta sitten perustettu. Tällä klusterilla, niin kuin me kutsutaan, niin täällä on yhteinen visio, joka ei liity sinällään työkoneeseen, vaan ennemminkin meidän toimintaympäristöön. Eli ensi vuoden loppuun mennessä Suomi on pallon paras paikka liikkuvien työkoneiden ja niiden avainteknologioiden palveluiden kehittämiseen. Töitä tällä osa-alueella yhteinen innovaatiokehitys, yhteinen osaamiskehitys ja sitten tämän näkyvyyden vaikuttavuuden Suomessa Suomen rajojen ulkopuolella. Työtä ohjaa yhteinen tiekartta. Tämä on kiireinen kelmu. Tiekartan avainsisältö näkyy täällä. Hyvin monenlaisia teemoja täällä on. Ja tosiaan nuo punaisella merkityt nyt liittyy tähän päivän teemaan. Ne on lähtökohtia siihen, että miksi me lähdettiin tätä työtä tekemään. Eli sähköistyminen ja sitten uusien bisnesmahdollisuuksien rakentaminen dataa hyödyntäen. Kaikessa toiminnassa me haetaan itse asiassa uutta arvoa. Yli sen arvoketjun, missä toi kone toimii, ja se näkyy hyvin myös tässä meidän harjoituksessa. Kestävyys PPP-näkökulmasta on rakennettu sisään. Miten lähdettiin töitä sitten tekemään? Tässä näkyy vähän sitä polkua. Ensimmäisenä tunnistettiin tämmöinen avainmahdollistaja, eli tulevaisuudessa kaikilla tuotteilla niin avainkomponenteilla on tavallaan niin kuin sosiaaliturvatunnus, johon pystytään kytkeen dataa valmistuksesta, tuotteen käytön ajalta, R-syklien ajalta. Tämmöinen kyvykkyys. Tästä lähdettiin sitten fokusoimaan. Tämä lähtökohta on vähän turhan laaja. Fokusoitiin sähköistymiseen ja nimenomaan akkuihin. Suomessa on esimerkiksi tämä Suomen akkustrategia ja akut on myös semmoinen yksi yhteinen iso nimittäjä, mitä tämän klusterin toimintaan tulee. Ja tästä syystä tämä valinta. Sen jälkeen lähdettiin tekemään pitkää listaa, mitä tämä ylärivin kyvykkyys sähköistysakkukontekstissa mahdollistaa, mitä tulee erilaisiin työkoneiden, niiden toimintaympäristön ominaisuuksiin, toiminnallisuuksiin, palveluihin. Tehtiin tästä pitkää listaa. Ja sen jälkeen fokusoitiin taas. Eli valittiin käytännön use caseja. Ensimmäisenä on tämmöinen design back loop, eli palautetaan tuolta käytön kierrätyksen ajalta dataa sinne akkuarvoketjun alkupäähän ja mahdollistetaan parempien akkuratkaisujen kehittäminen tulevaisuudessa. Akkudatalla pystytään optimoimaan koneen käyttöä, pystytään tarjoamaan asiakkaalle enemmän
kuin mitä hänelle alkuperäisesti on mahdollisesti luvattu. Pystytään mahdollistamaan akkujen toisiokäyttö, eli kun ne ikääntyy työkoneessa, niillä on edelleen elinkaarta jäljellä tämmöisiin stationaarisiin käyttösovelluksiin. Se, että tätä pystytään tekemään, niin se edellyttää tietoa siitä, minkälaisia akkuja meillä käsissä on. Ja viimeisenä tosiaan datan avulla pystytään mahdollistamaan tämmöiset tehokkaammat kierrot takaisin käyttöön. Nämä 2 ensimmäistä laatikkoa nämä on tämmöisiä matalalla roikkuvia hedelmiä, 2 jälkimmäistä on korkeammalla roikkuvia sellaisia. Eli tämmöisellä raamilla lähdettiin liikkeelle. Kerrotko Pirkka lisää, mitä me sitten käytännössä tehtiin? Joo, kiitos Harri. Huomenta vaan kaikille. Jatketaan sitten itse sen, miten tähän dataan on päästy kiinni. Ja kuten Harri tuossa mainitsi, niin se arvon luonti on tietysti se tärkeä kilpailukykytekijä, niin kuin sanotaan, mutta myös ennen kaikkea ohjaa sitä, että miten tietysti aina komponenteista asti näitä työkoneita tehdään, mutta se tärkein arvo on tietysti se, että mitä niillä tehdään maailmassa. Ja silloin tässä Ioxio on saanut auttaa SIX-klusteria saamaan niitä ensiaskelia sen datan liikuttamiseen ja kerron tästä lähestymisestä sekä mitä tässä on jo 2 vaiheessa 2 vuoden aikana saatu tehdä. Ja tietysti jos me haetaan oikeasti sitä arvoa, niin voidaan ajatella, että nämä työkoneet on kaikessa toiminnassa maailmassa mukana ja liikuttavat maailmaa. Ja se, miksi tämä More-data tässä SIXin puitteissa, tämä datapuolen kehitys on se, että meidän on pidettävä huoli, että se data liikkuu myös niiden koneiden mukana maailmalla. Jos me ajatellaan sitä arvontuotantoa, miten sitä on lähestytty ja miten tänäänkin tämän päivän teemalla digitaalinen tuotepassi, eli se ekodesign ja moni muu vaatimus, se läpinäkyvyys ja jäljitettävyys, mihin tahansa tuotteeseen, aina raaka-aineista komponentteihin, on kriittinen ohjaava tekijä niin sijoittajille, loppukäyttäjille, regulaattoreille kuin maailmalla tuotteita ostaville yrityksille. Ja se kyky valmistaa sitten myös laadulla on entistä määräävämpää siinä, miten hyvin niitä tuotteita maailmankaupassa saadaan tuottavasti tehtyä. Se automaatio ja robottisaatio tulee aivan varmasti ohjaamaan sitä tehokkuutta, ja samalla kun kustannuksia lasketaan, sitä kilpailukykyä haetaan niillä tuotteilla entistä enemmän sillä, että kuinka kestäviä ja jäljitettäviä ne myös on, mutta ennen kaikkea sillä, miten ne tuotteet palvelee maailmankaupassa sitten niitä loppukäyttäjiä, kuluttajia siinä käytössä, mihin ne on tehty. Ja silloin myös se kestävyyskulma, mitä tällä ekodesignilla ja muulla haetaan EU:ssa, tarkoittaa myös sitä, että se suorituskyky korostuu. Mitä enemmän korjattavia, kestäviä, huollettavia ja kierrätettäviä ne tuotteet on, mitä valmistetaan, sitä tietysti pienempi hiilijalanjälki niillä on, sitä parempi kestävyys niillä ja hyöty on käytössä, ja sitä suurempi arvo syntyy myös euroissa ja dollareissa mitattuna sille kestävyydelle, jota siitä tuotteesta saadaan irti. Ja tällä lähestymiskulmalla, jos me ajatellaan, että nämä työkoneet pystyy silloin kaivoksista metsiin olemaan osa sitä raaka-aineiden tuotantoketjuja, valmistuksessa liikuttelee tehtaissa ja muualla niitä kuormia, ja tietysti koko logistiikan virroissa maailmankaupassa pystyy merkittävästi esimerkiksi sähköistyksellä vaikuttamaan eri satamien ja toimialueiden kestävyyteen, hiilijalanjälkeen. Meillä on ennen kaikkea mahdollisuus vaikuttaa myös siihen, miten ne maailman tuotteet esimerkiksi maataloudessa tai rakentamisessa toimii silloin, kun me tehdään erittäin kestäviä ja hyvin toimivia koneita, jotka myös pystyy sitten vaikuttaa siihen koko kestävyyteen sen oman elinkaarensa kautta, mutta ennen kaikkea niin tuotteiden maailmalla. Ja tästä syntyy se yhdistelmä, jolla se data tuomalla sen mukaan siihen koneeseen ja kytkemällä se kone niihin eri ketjuihin, missä ne toimii maailmalla, pystytään merkittävästi luomaan parempaa tarjontaa kuin maailmalla kilpailija. Ja samalla me täytetään niitä kestävyystavoitteita ja esimerkiksi tämän DPP:n mukaisia vaateita, mitä eurooppalaisille valmistajille syntyy. Se, miten tässä SIXin puitteissa sitä lähestyttiin, oli tuo arvotunnistus ensin, mitä Harri nosti esiin, ja sen kautta lähdettiin katsomaan ensimmäisessä vaiheessa jo 2022 vuonna Sitran avulla, miten me saadaan
data-avaruusteknologioita käyttäen tuotteistettu eli harmonisoitua se tieto eri elinkaaren vaiheissa eri järjestelmien välillä, ja näissä datatalouden arvoketjuissa osoitettiin jo silloin, että akkujen eri komponenttien ja työkoneiden osalla sitä tietoa pystytään harmonisoimaan, sitä pystytään vaihtamaan, ja meidän ei tarvitse kopioida sitä tietoa uusiin siiloihin, vaan meillä on ennen kaikkea kyvykkyys lähteä tarjoamaan sitä myös sinne elinkaaren loppupäähän ja niihin tärkeimpiin käyttökohteisiin. Ja siitä pohjalta lähdettiin katsomaan myös sitä, että miten pystytään viemään se data myös komponenttitasolle erilaisiin osiin, mitä koneissa on, sekä niihin koneisiin itseensä. Ja siksi toteutti maailman ensimmäisen työkonepuolen akkupassin jo silloin akkudirektiivin mukaisesti. Ja samalla osoitettiin, että tällä datalla pystytään täyttämään myös tulevaa datalainsäädäntöä. Ja käytiin läpi silloin, miten yksittäisiin akkukomponentteihin asti pystytään nuo QR-koodit tai muut tunnisteet viemään, ja miten se harmonisoitu data siellä internetissä luotettavasti ja standardoidusti saadaan minkä tahansa siksi valmistajan valmistamiin komponentteihin taustalle, ja saadaan merkittävää hyötyä ei pelkästään kestävyydessä, mutta esimerkiksi akkuliiketoiminnassa mahdollistamalla täyden uudenlaisia rahoitusesimerkiksi-malleja tai käyttömalleja ja kierrätettävyyttä niille akuille. Ja tällä siksi osoitti, että me pystytään ne myös tekniset haasteet ylittämään, me voidaan saada se data liikkumaan, me voidaan hyödyntää nykyisiä ja tulevia teknologioita, ja me voidaan myös tehdä se luottamus ja yksilöinti, jäljitettävyys kaikkiin niihin työkoneen elinkaaren vaiheisiin, mutta ennen kaikkea näissä seuraavissa vaiheissa fokusoida siihen, miten Suomi pystyy vahvistamaan omaa talouttaan, Euroopan taloutta ja olemaan maailman taloudessa maailman johtavien työkoneiden valmistajina mukana vaikuttamassa niihin isoihin kysymyksiin, miten erilaisista satamista, kaivoksista, maatiloista, rakennustyömaista tehdään entistä kestävämpiä, tehokkaampia ja tuottavampia, kun nämä koneet voivat vaihtaa dataa myös eri järjestelmien ja ympäristöjen kanssa. Ja silloin me pystytään Suomessa hyödyntämään myös uusia teknologioita, niin kuin tekoälyä, tuomaan digitaalisia tuotepasseja, jäljitettävyyttä aina sinne raaka-aineista asti, ja valmistamaan ennen kaikkea paljon parempia palveluita kaikille näiden työkoneiden piirissä oleville toimijoille. Ja sieltä uskotaan, että siksi pystyy luomaan merkittävää kasvua myös koko tälle teollisuuden alalle, mutta auttamaan silloin merkittävästi luomaan huomattavasti uutta liiketoimintaa koko tälle suomalaiselle ekosysteemille. Ja sillä tiellä ollaan seuraavissa vaiheissa, josta kuullaan lisää. Mutta nyt annan itse yrityksille, jotka näitä on kärjessä tehneet, eli Kalmarille ja Sandvikille puheenvuorot, ja päästään sitten kuulemaan myös panelistien kommentit teille. Kiitos. Kiitoksia Pirkka. Hyvää huomenta minun puolesta. Olen Kalmarin edustaja tässä webinaarissa ja tuosta esitykseni hetki vaan. Saadaan meidän konekin heti näkyviin. Eli meidän kohde oli aika lailla tämä tavaran liikuttaminen, ja tässä tapauksessa keskityttiin aika lailla kontin käsittelykoneisiin ja lähdettiin miettimään, kun olemme viime vuosina aika vahvasti panostaneet sähköistämiseen, olemme rakentaneet koko portfoliosta sähköversiot meidän koneista ja lähdettiin miettimään, että miten tämä akkupassi-ajatus meille sopisi, mitä me voidaan sinne saavuttaa ja miten siinä pitää edetä. Ja lähdimme tässä SIX-harjoituksessa, More-data-harjoituksessa ihan tuosta perusteesta, mistä Pirkkakin esitti, että lähdimme rakentamaan sitä näkyvyyttä ensin sinne meidän akkuun ja mistä se on koostunut, mikä sen koko elinkaari on. Tietenkin meillä keskityttiin aika paljon siihen, että mitä sen käytön aikana tapahtuu, mitä dataa me tarvitaan siinä, miten me voimme sitä dataa hyödyntää, miten voimme sitä jakaa. Tietenkin yksi tavoite tässä oli meillä tässä harjoituksessa ymmärtää tietenkin, että mitä tämä uusi EU-regulaatio tuo mukanaan, mitä esimerkiksi Data Act vaatii meiltä, minkä näköistä datanjakoa ja miten se vaikuttaa meille. Mutta myös mietittiin samalla, niin kuin Pirkka sanoi, että miten tämän datan avulla sitten voitaisiin rakentaa bisnestä, kun lähdetään sitä meidän konedataa jakamaan vähän laajemmin ja päästään hyödyntämään muiden toimijoiden dataa laajemmin.
Ja satama nyt on erittäin hyvä kohde tämmöiseen, tietenkin on niin sanottu monitoimijaympäristö, missä on monennäköisiä organisaatioita ja toimijoita. Sataman alueella on operaattoreita, jotka liikuttaa sitä rahtia. Sataman alueella on sataman alueen omistajia ja hallinnoija, esimerkiksi Helsingin satama ja tässä tapauksessa Oulun satama, missä harjoittelimme tätä, on erilaisia viranomaisia, on tullia, on luotseja ja on tietenkin liikennöitsijöitä ihan laivaliikenteen puolella ja rekkapuolella, maapuolella. Ja lähdettiin sitten datan avulla sitten miettimään, kun meillä tämä data on saatavilla, niin mitä sillä voitaisiin tehdä. Meidän fokusalue oli aika paljon ensin keskittyä näihin sähkökoneisiin, missä on aika paljon kysymysmerkkejä vielä meidän asiakaskunnassa, koska se on aika uusi tuote ja mitä se vaatii, ei pelkkä kone, vaan mitä se vaatii sieltä infralta, mihin se kone istutetaan. Kuinka paljon sähköä tarvitaan, minkä näköisiä latauksia tarvitaan, kuinka paljon ja riittääkö se sähkö terminaaleissa. Se on tänä päivänä satamissa suurin huoli meidän asiakashaastattelussa tullut esiin, että se sähkö ei välttämättä riitäkään ihan itseisarvoisesti ja me koitetaan auttaa sitten asiakasta tietenkin leikkaamalla niitä piikkejä, että minkä näköisiä piikkejä siinä sähkönkulutuksessa on ja miten sitä voidaan optimoida ja miten siitä päästään eteenpäin ilman isoja investointeja muualle. Ja samalla lähdettiin miettimään, että kun meillä tämä data on paremmin saatavilla ja eri tahot liittyy tähän datan jakamiseen, niin miten me voidaan sitä koko niin sanottua korridoria, eli kun tavara liikkuu esimerkiksi sahalta satamaan, satamasta laivaan ja niin edelleen, miten sitä koko ketjua voitaisiin tehostaa. Ja lähdettiin tämän data space-ajatuksen mukaan rakentamaan sitä eteenpäin sitä meidän ajattelumaailmaa ja liitettiin eri toimijat yhteen ja otettiin jopa avointa dataa sinne mukaan. Otettiin tämmöisiä asioita kuin säätila, lämpötila, tuuli ja niin edelleen, jotka vaikuttavat esimerkiksi sataman toimintaan hyvinkin ratkaisevasti. Tehtiin sen datan jakaminen helpoksi. Tuolla oikeassa yläkulmassa näkyy tuonne logo VTalk TIC. Se on meidän liiketoiminta-alueella. Ollaan yhdessä asiakkaiden kanssa lähdetty tekemään tätä datan harmonisointia, mikä tässäkin harjoituksessa on auttanut hyvinkin paljon ja noudatettu niitä periaatteita, mitä siellä on yhdessä sovittu, että miten sitä datamallia on lähdetty rakentamaan ja miten se on saatu harmonisoitua, miten termit on saatu harmonisoitua ja sitä kautta sitten jopa KPI-arvoja on päästy harmonisoimaan ja päästy hyvin paljon eteenpäin ja nähty se, että avoimella keskustelulla saatu aika paljon aikaa ja saadaan tähän datan jakamiseenkin hyvää pohjaa luotua. Meillä keskityttiin tässä Oulun Sataman harjoituksessa siihen latauksen hallintaan ja kutsumista dynaamiseksi latauskonseptiksi, ja missä käytetään niitä mahdollisuuksia hyväksi, mitä siellä satamassa on. Ja tietenkin lataus on yksi asia, joka lisää tätä niin sanottua seisokkiaikaa koneella ja koetetaan sen haitta saada mahdollisimman pieneen, jotta se ei vaikuta tuotantoon merkittävästi ja saadaan sitten otettua tämä sähkönkulutuskin huomioon jopa siinä mielessä, että mikä on sen kullakin hetkellä oleva hinta, se pörssihinta voidaan ottaa huomioon tässä datanjakoympäristössä. Ja tällä on päästy jo aika merkittäviin säästöihin ihan pienellä harjoituksella ja nyt kun mietitään vielä lisää sitä logistiikan kehittämistä niin yhdessä asiakkaan kanssa, niin päästään aika merkittäviin säästöihin sitä kautta, että voidaan turhia siirtoja, mitkä on turhaa kulutusta satamassa, esimerkiksi konttien siirtoja vähentää, pakettien siirtoja vähentää ja sitä kautta päästään hyvinkin paljon eteenpäin. Siinä lyhykäisyydessään mun esitys toivottavasti antoi jonkinlaisia eväitä ja ajatuksia, että miten tämä datan jakaminen voisi vaikuttaa uuteen liiketoimintaan, miten se avustaa liiketoiminnan kehittämisessä ja saadaan tehtyä uusia palveluja ja sitä uutta arvoa luotua datan avulla. Kiitoksia. Sitten annetaan Sandvikille puheenvuoro.
Pieni hetki, kaivan täältä esitystä. Voin Miika myös näyttää täältä, jos haluat. Okei. Jos voit laittaa sieltä sen, niin kiitos. Noin. Joo, huomenta kaikille. Miika Kaski Sandvikilta, tutkimus- ja teknologiakehitys, ja seuraavassa lyhyt kurkistus siihen Sandvik Moredata-hankkeeseen. Lyhyesti siitä, että miksi tämä oli meille kiinnostavaa, mitä me käytännössä tässä tehtiin ja mitä tästä sitten käynnistyi ja minkälaisia seuraavia askeleita tässä nähdään. Vaihdatko seuraava? Jos katsotaan tuota motivaatiopuolta, niin niin kuin tuossa hyvin tullut esille, niin kyllähän tässä käytännössä on se uuden arvon ymmärtäminen ja oivaltaminen on ollut yksi iso tekijä. Ja tämä liittyy meidän liiketoimintaan aika läheisesti. Käytännössä me toimitetaan sähköisiä koneita, lastauslaitteita, poralaitteita, ja niille meidän markkinassa on kasvava kysyntä. Ja se, että tulee aika lähelle sitä kautta. Ja myöskin on niin, että meidän asiakaskentässä on kaikilla merkittävillä asiakkailla heidän kestävän kehityksen suunnitelmat, joita me pystytään tällä tukemaan esimerkiksi kohti net zero, hiilineutraaliutta ja niin edespäin. Eli ollaan aika ytimessä. Toisaalta me nähdään, että tämä EU-alueella kasvava regulaatio, niin miten sitä voitaisiin käytännössä toteuttaa? Mitkä ne vaatimukset ja tiedot on, millä me pystytään esimerkiksi tämä 27 vuoden alussa digitaalisen tuotepassin vaatimukset toteuttamaan? Ja onhan meillä toki myös sitten omat korporaatiotavoitteet tässä kestävässä kehityksessä, ja myös nämä toimii tässä tämmöisenä aika vahvana ajurina. Sitten jos katsotaan yhtä tuommoista niin kuin teknisempää motivaattoriasiaa, on se, että me ymmärretään, että meillä on aika paljon järjestelmiä, mistä me tätä tietoa tarvitaan. Ja se, että tämmöinen ERP-järjestelmien integraatio, sekamelska, tulee olemaan aika, sanotaanko vähintäänkin mielenkiintoinen. Ja me haluttiin todentaa tässä nyt erilaisia tapoja, millä me se integraatio, sanotaanko hankaluus, voitaisiin poistaa ja pystyttäisiin esimerkiksi hyödyntämään tämmöisiä teollisia dataa jakamiseen tarkoitettuja avaruuksia. Ja myöskin opittaisiin niistä säännöistä, että kun me jaetaan dataa, jolla on merkitystä, niin minkälaisilla säännöillä me sitä jaetaan. Ja tietysti se, että nyt ei ole vielä semmoisia käytännön standardeja muodostunut siihen, että kuinka me sitä tietoa mitallistetaan. Ja ylipäätään missä kaikki datavarannot sijaitsevat ja niiden tunnistaminen. Ja ehkä viimeisenä, mutta ei vähäisempänä motivaatiotekijänä ollaan tässä meidän SIX-toiminnan aika ytimessä siinä, että meillä on täällä monia toimijoita, joilla on samanlaisia haasteita. Ja kyllähän tässä tämmöinen niin kuin teollinen vertaisoppiminen oli yksi semmoinen motivaatiotekijä aika selkeästi lisättynä siihen, että Sitralla on pitkään tehty tätä datatalouden tutkimusta ja tätä tematiikkaa pöllytetty ja myös mahdollisuus oppia siitä, mitä on jo tällä alueella tehty. Tässä muutamia motivaatiotekijöitä. Vaihdatko VM seuraava kalvo? No mitä me sitten käytännössä tehtiin? Me teollisella datan jakamisella saatiin aikaan tämmöinen ensimmäinen työkonekokoluokan akkutuotepassi. Järjestely on käytännössä niin, että tässä on tuo QR-koodi, mihinkä me voidaan luvittaa erilaisia näkymiä kautta pääsyjä eri henkilöille, riippuen siitä, kuka niitä tarvitsee ja kuka niistä voisi hyötyä. Ja kun sinne menee lukemaan sen QR-koodin, tuossa nyt on ihan oikea koodi, niin sieltä päästään sitten kännykän taakse hakemaan tuommoinen tietopatteri, mikä on kerätty sitten tuolta Akun S-Build-datasta, eli siellä on sitä teknistä dataspeksiä. Ja sitten sen jälkeen, kun siihen lisätään sen as-used-puolelta, esimerkiksi sen akun elinkaarikunto ja status,
niin meillä rupeaa olemaan käsissä aika hyvää dataa siihen, että miten me esimerkiksi voitaisiin niissä akkuteknologioissa, missä on tämä kierrätys tai se secondary-elämä, toisiokäyttö mahdollista, niin me pystytään aika hyvin esimerkiksi välittämään tietoa siitä, että milloinka vapautuu, kuinka paljon ja minkälaista akkukapasiteettia joko uudelleen käyttöön tai sitten kierrätettäväksi. Ja tämä me nyt demonstroitiin sit sillä tavalla, että me laitettiin rohkeasti tämä toteutettu demo kautta pilotti tuonne maailman suurimmille meidän alan kaivosmessuille Las Vegasiin tuossa muutama kuukausi sitten, ja haluttiin myös sitä asiakasexposurea sieltä, että mitä asiakkaat tästä ovat mieltä, kuinka he tämän kokevat, ja pääsivät sitten myöskin antamaan palautetta siitä, josta me tietysti saatiin sitä aika hyvää ajatusta eteenpäin, että kuinka tätä voisi eteenpäin kehittää. Tässä lyhyesti, mitä tehtiin ja mitä me voitaisiin seuraavaksi tehdä, niin laitatko VM seuraavan kalvon? Tässä nyt on yksi tämmöinen lähtö, mikä voisi oikeastaan sanoa, että kasvoi aika suoraan tästä Moredata-hankkeesta. Eli ei puhuta vaan enää tämmöisistä niin kuin digitaalisista akkutuotepasseista, vaan ylipäätään digitaalisista identiteeteistä. Ja se, että meillä on tietynlaisia datavarantoja, mutta me pystytään rikastamaan sitä datavarantoa aika paljon, kun me pystytään ymmärtämään esimerkiksi meidän toimitusketjuista toimijoita, joilla on dataa, mistä me yhdessä voitaisiin luoda jotain uutta arvoa. Tästä lähti suoraan esimerkiksi meidän porakoneisiin, mikä on aika avaintuote meille, ihan täysin liiketoiminnan keskiössä, kriittinen komponentti. Sen valmistusdataan pohjautuvan uuden arvonluonnin hanke, joka nimellä kulkee Daponet. Ja se ylipäätään huomio sinne, että minkälaisia datavarantoja meillä syntyy esimerkiksi vaikka valmistuksessa, arvoketjuissa ja niin edespäin, niin kyllähän tämmöinen kartoitus ja huomio sille datalle nousi tässä harjoituksessa ihan selkeästi keskiöön, ja tätä on jatkettu. Toisaalta ollaan myös alettu kartoittamaan tämmöisiä käyttötapauksia, että mitä muuta me voitaisiin tässä elinkaaren aikana tällä erilaisesti jaetulla datalla tehdä. Ja ollaan myös käynnistetty tämmöistä arvotutkimusta siitä, että no sitten kun meillä on sitä dataa, joka me jaetaan, niin mitäs arvoa me sillä sitten luomme. Vähän kysymyksiin vastauksia, mitä se arvo on, kenellekä sitä arvoa luodaan ja millä tavoin se arvo näyttäytyy. Ja tuossa nyt yksi esimerkki siitä, että me ollaan luomassa tuommoista porakoneiden digitaalista tuoteidentiteettiä, jonka jokaisessa komponentissa on myös yksilöllinen tunniste. Eli jokainen komponentti tuolla sisällä tuossa tuotteessa on yksilö. Ja tähän rinnalle muodostuu ikään kuin tämmöinen digitaalinen bill of material. Ja se, mikä tässä on kiinnostavaa, montakin asiaa, mutta me pystytään luomaan aika isoja tämmöisiä niin relaatiokarttoja, joissa esimerkiksi voidaan sanoa, että tuo komponentti kuuluu tuohon porakoneeseen, joka kuuluu tuon laitteen tuohon puomiin, jota operoidaan tuolla laitteella, jonka omistaa tuo asiakas, joka sijaitsee tuolla. Ja tällä tämmöisellä niin kuin relaatioiden ymmärtämisellä ja luomisella ja läpinäkyväksi tekemisellä me uskotaan, että me pystytään tuottamaan huomattavan paljon sellaista uutta arvoa, mitä me nyt tällä hetkellä ei vielä ole pystytty tuottamaan. Eli työ jatkuu ja aika paljon ollaan saatu ajatusta tuosta Moredata-hankkeesta. Eli hyvin mielenkiintoinen lähtö ollut ja ollaan uuden äärellä. Kiitoksia. Kiitos Miika. Ei ole tainnut tulla tässä vaiheessa kysymyksiä kenellekään esittäjille tuonne chatin puolelle, niin voitaisiin siirtyä sitten paneelikeskusteluun. Paneelikeskustelun vetäjänä toimii Pirkka Frosti. Pirkka sieltä avaskin nyt kameraa uudelleen. Ja haluatko Pirkka nopeasti esitellä panelistit? Näkyy tuossa ruudulla nyt toi kalvo. Oikein mielelläni, kiitos Rinikko. Ja
hyvää huomenta muille, jotka olette nyt liittyneet tänne ruudun ääreen ja tervetuloa lavalle meidän päätähdet eli päivän panelistit ja pyydän teitä kaikkia laittamaan kamerat päälle ja siten astumaan virtuaalisesti lavalle. Mukana meillä on Kari Klossner Business Finlandista, datatalouden kärki ja siellä datatalousohjelmaa vetää, ja Ville Skinnari, kansanedustaja, entinen ulkomaankauppaministeri, ja Jyri Arponen, entinen Sitran jyrä näiden hankkeiden takana sekä nykyinen Varsinais-Suomen liiton johtaja, ja Mia Lindell teknologiateollisuudesta saadaan kunnon EU-asiantuntijuutta pöytään ja teollista näkymystä, ja toki pyydän Pekka ja Miika ennen kaikkea tässä yritysten edustajina olette kanssa aktiivisesti mukana. Meillä on puoli tuntia aikaa pistää maailma kuntoon ja siitä saatiin äsken erinomainen lähtölaukaus näihin keskusteluihin ja nähtiin, että täällä voidaan aidosti synnyttää kilpailuetua, täällä voidaan ihan oikeasti datalla ja uudella ajattelulla tehdä kovaan rautaan aivan uudenlaisia palveluita ja saada se jopa vihertämään. Ja tänään olisi teeman mukaisesti tarkoitus pysyä toki tämän reguloiden EU-markkinan ajamana myös tämän digitaalisen tuotepassin ympärillä, mutta niin kuin kuultiin, niin se on vain yksi tulokulma tähän kaikkeen. Ja avaan keskustelun ja aloitetaan rahasta, koska sehän meillä aina ikävä kyllä maailmaa pyörittää ja kaikkia kiinnostaa, mikä maailmalla myy. Puristaako regulaatio meidät hengiltä vai onko se myös mahdollisuus Suomelle ennen kaikkea, miten liikkuvien työkoneiden alalla näihin haasteisiin voidaan vastata, äsken kuultiin jo siitä. Jos ajatellaan, että Suomen viennin osuus BKT:stä oli 41% ja vastaavasti Ruotsin 53% ja Tanskassa 69%. Tiedetään, missä kunnossa Saksan talous tällä hetkellä on, sielläkin kuitenkin BKT-osuus viennistä 47% verrattuna Suomen 41%. Jotain meidän varmaan täytyisi tehdä, ja jos aloitetaan sieltä viennin näkökulmasta, mistä äsken kuultiin, niin jos annan vaikka Villelle ensimmäisenä, olet katsonut tuossa aika monta vuotta maailmalla, miltä tämä maailmankauppa näyttää ja Suomen tulevaisuus. Haluatko avata sanoisen arkkusi ensin, mitkä omat näkemyksisi on, miten Suomi saadaan kasvuun ja miten tässä työkoneen ja muun puolen viennissä, mikä Suomen tilanne on, mitä meidän tulisi tehdä? Joo, kiitos Pirkka. Mä en jostain syystä saa kuvaa toimimaan, tai ainakaan se ei näy tänne asti. Kuuluuko ääni? Ääni kuuluu erinomaisesti ja kuva näkyy ruudulla, Ville, ei hätää. Okei, hei, terveisiä Suomen suurlähetystöstä Dohasta, Katarista. Meillä on täällä EU-delegaatio paikalla ja keskusteluna Doha-foorumissa oikeastaan sama aihe, mistä me tänään puhumme tässä, eli teolliset arvoketjut, vihreä siirtymä, tuotantoketjujen monipuolistaminen, mutta tietysti yleisö on koko maailma ja edustamme täällä Euroopan unionia ja sitä sääntelyä ja tavoitteellisuutta, mistä me tänään puhutaan. Mutta kiitos Pirkka kutsusta ja mä oon oppinut tässä jo aamulla tosi paljon, eli kiitos asiantuntijoille ja me ollaan Suomessakin tässä syksyn aikana tehty tähän liittyvää asiantuntijaseminaarityötä ja musta se on hirveän oleellista, että niin yritystaso, poliittinen taso kuin sit sääntelytaso kohtaa. Et jos mä oikeastaan aloitan tästä, niin kyllähän me niinku näitä vähän niin kuin jalkapallokentän viivoja ollaan piirrelty Euroopassa itsellemme, yrityksille, toisillemme, mutta kyllähän me edelleen puhutaan niin kuin siiloissa keskenämme ja tämäkin aamu on osoittanut sen, että miten me tarvitaan sitä johtajuutta, näkemyksellisyyttä, mutta oikeastaan sellaista niin kuin valmennuksellista osaamista tai kapellimestaria, joka tämän kaiken sitten kokoaa. Ja musta on hienoa, että Pohjoismaat, Suomi ja Ruotsi, ne yritykset, ketä tekin tässä edustatte, niin ollaan kyllä niin kuin aidosti maailmassa edelläkävijöitä ja me näytetään sitä suuntaa. Mutta ehkä kaksi huomioon tähän niin kuin, täältä niin kuin omasta näkökulmasta. Ja ensimmäinen liittyy tietysti arvoketjuihin. Miten me osataan ne tunnistaa, miten me osataan löytää sieltä se arvo ja asiakkuus, ja miten me tietysti kapitalisoidaan sitä niin
vaikka nyt CO2-näkökulmasta, mutta myös sit taloudellisen arvon eli rahan näkökulmasta. Miten me lisätään sitä ymmärrystä, että tämä aidosti tuo arvoa, tuottavuutta ja sitä kautta nostaa esimerkiksi Suomen teollista roolia maailmantaloudessa ja miksei sisämarkkinoillakin. Ja mun mielestä tämä on niinku se tehtävä numero 1. Niin kuin muistatte covidin ja sotienkin aikana, niin paljon puhuttiin tuotantoketjujen monipuolistamisesta, mutta ymmärretäänkö me oikeasti, miten me globaalisti sitten positioidumme? Ja mulla on tietysti tilaisuus keskustella tästä nyt viimeksi vaikka Kiinassa, Kiinan kauppaministerin kanssa, nyt Yhdysvalloissa vaalien aikana ja nyt täällä Persianlahden maailman alueen valtioiden ja yritysten kanssa, jotka ovat siis aidosti globaalisti katsovat tätä. Ja sitten toinen huomio, arvoisa puheenjohtaja, oikeastaan siihen, että mitä me voimme itse tehdä ja miten nämä meidän omat hyvät esimerkit skaalautuu, miten voimakkaasti me voimme luoda kilpailukykyä, suhteellista kilpailukykyä itsellemme, Suomelle, yrityksille ja meidän taloudelle. Ja mä korostan tätä sanaa niin kuin suhteellista kilpailukykyä, että käännetään se ehkä ikävänäkin nähty sääntely kilpailu eduksi, ei kilpailu haitaksi. Ja tässä meillä on aika tehtävä, tätä ei kukaan tee yksin, ei poliitikot, ei virkakunta, eivät yritykset, mutta meidän pitää yhdessä viedä tämä niin kuin eteenpäin, niin kuin me ehkä 90-luvulla osattiin viedä erilaisia standardeja, alustoja ja kääntämään se kilpailuksi. Tämä on oikeastaan minusta ihan niin kuin Suomen tulevaisuuden kannalta tosi keskeinen, koska te edustatte niitä moottoreita teollisuudessa, mikä me osataan. Ja me ei voida pyörää nyt keksiä sellaista uudestaan, mitä meillä ei nyt just ole. Mutta tässä Pirkka ehkä nyt lyhyesti ja edelleenkin, niin tämä on tosi kiinnostava aihe. Tämä on vähän vaikea aihe. Tämä on ehkä vaikea saada sellaiseen niin kuin päivittäiseen keskusteluun. Eli kiitos teille aktiivisuudesta kaikille ja mä esittäisinkin, että jatketaan tätä, kehitetään tätä ja viedään tätä yhdessä eteenpäin. Käykää myös maailmalla puhumassa, myös Euroopan ulkopuolella, että se on mun toive myös. Eli tässä mun puolesta lyhyesti. Kiitos. Loistavaa. Kiitos Ville tuhannesti ja mahtavaa, kun pääsit tuohasta asti osallistumaan. Arvasin, että annat hyvät pohjat keskustelulle ja johtajuus, yhteistyö samalla, arvoketjut, tuotantoketjujen monipuolistaminen, globaali yhteentoimivuus on kilpailukyvyn edellytys. Ja jos ajatellaan, mitä komissiokin tämän ESPR, josta tänään puhutaan tästä ekodesignista, niin sano meille pilottiyrityksille Suomessa, että osoittakaa vaan, että unohtakaa se regulaatio, osoittakaa, että te saatte arvoketjut datan siellä kulkemaan, että te saatte täällä oikeasti jotain myytävää maailmalle. Ja Ville, hyvin toit taustat siihen. Arvopanelistit, nostakaa vaan kättä pystyyn, jos teillä tulee kommentoitavaa, mutta otan tästä härskisti seuraavan puheenvuoron. Mia, miltä teknologiateollisuuden näkökulmasta, miten itse näet nämä Villen esiin nostamat asiat ja mitä teollisuus näyttää sun mielestä, mitä meidän tulisi tehdä? Kiitos paljon kutsusta paneeliin ja kiitos todella mielenkiintoisista esityksistä ja Villellekin oikein hyvistä kommenteista. Joo, se on ehkä helpompi kysymys, mitä vastaus. Anteeksi, äänikin tälleen heti aamulla säröilee, mutta eipä se ei anneta sen haitata. Joo, teknologiateollisuuden kannalta, kun katsotaan asiaa, niin kuten Ville sanoi, niin asiahan ei ole yksinkertainen ja siitä tarvitaan ehdottomasti lisää puhetta ihan yleiselläkin tasolla. Me yritetään sillä omalla toiminnalla sitä viedä eteenpäin. Toki enemmänkin sitten siellä EU-puolella vaikutetaan myös näihin regulaatioiden muodostumiseen jo sieltä niin kuin paperitasolta sitten sinne mahdollisimman käytännön läheisiksi meidän yritystenkin näkökulmasta, että se ehkä mä kiteyttäisin tämän siihen, että miltä se meille näyttää, jos puhutaan nyt yleisestikin datataloudesta, niin se, että se aihe on jo vaikea itsessään, mutta se vaikeus tulee ehkä siinä kohtaa, kun mietitään sitä meidän näkökulmasta sitä yrityskenttää, on siinä toimintatapojen muutoksessa. Tavallaan se, missä kohtaa nyt tässä ollaan, ei niinkään vaan pelkästään digitaalisten tuotepassien kanssa, mutta yleisestikin tässä
jos mietitään digitalisaatiota, datataloutta, uuden teknologian hyötykäyttöä, tekoälyhyötykäyttöä, kaikkea muuta, missä tässä nyt niin kuin isolla vyöryllä ollaan tulossa ja menossa eteenpäin, niin se edellyttää sitä, että yrityksissä, ihan oikeastaan yrityksissä, organisaatioissa, kaikkien meidän toiminnassa se, millä tavalla me toimitaan, ei vaan siellä meidän omassa yrityksessä, vaan myös muiden yritysten kanssa, on se sitten Suomessa, on se EU-tasolla tai sitten sillä globaalilla tasolla, niin se on valtava hyppy siitä, mihin me ollaan totuttu, ja se totutusta tavasta pois meneminen, niin se on ehkä tässä se tavallaan suurin kipukynnys, että se data, mitä meillä on, niin kyllähän sitä siellä tulee ja sitä uudelleen generoituu koko ajan, millä tavalla me se pystytään hyödyntämään, niin se on niin kuin yksi asia, mutta se, että millä tavalla sitten ne toiminnat vastaa siihen käyttöön, ehkä se on ollut semmoinen niin kuin meidän näkökulmasta se, mitä yritetään sinne ihan joka tasolle tuoda, että se haaste, mitä nyt tässä mennään, niin se on todella monitahoinen, mutta se kuitenkin loppupeleissä on sitä meidän toimintaa ja sen muutosta. Ehkä tämä oli se niin kuin oma näkemys. Kiitos Mia, ja hyvin jalostaa tätä ajattelua siitä, ja noista alustuksia, joita kuultiinkin, se, että nämä valmistajat, mitkä meilläkin tänään on tässä pöydässä, ja siksi puitteissa edustaa kuitenkin sitä globaalia vientiä Suomesta. Ja jos ajatellaan, että me ei voida täällä jakaa käpyjä vaan keskenämme taskusta toiseen enää harmiksemme, niin meidän täytyy entistä enemmän korostua se, että miten se valmistuksen jälkeen me lähdetään ajattelemaan aivan uudella tavalla sitä, ei dataa, vaan palveluita, niin kuin tässä mun mielestä Pekka ja Miika hienosti nosti esiin, että se arvo syntyy siitä, että ne koneet toimii aidosti niille käyttäjille huomattavasti tuottavammin, fiksummin, ja ne mahdollistaa paljon isompia asioita käytännössä, ja silloin toivon mukaan ei tarvitse puhua edes mistään digitaalisista tuotepasseista, vaan puhutaan aidosti siitä, että ne on paljon helpompia käyttää, tuottavampia ja myös kestävämpiä, kierrätettävämpiä. Ja silloin tämä arvoketjuajattelu, tietysti tämä datahan mahdollistaa juuri sen, että me voidaan kytkeytyä jopa sinne Australiaan tai Etelä-Amerikkaan luomalla niitä palveluita. Ja mitä Villekin tuosta nosti ja Mia hyvin jalostit on se, että tämä vaatii meiltä aivan uudenlaista ajattelua ja varmaan rohkeutta myös. Mutta samalla tulee vähän se puoli, että miten meidän pienet valmistavan teollisuuden yritykset, konepajat ja kaikki alihankkijat pärjää tässä, ja ketjut, jotka tulee Euroopan ulkopuolelta raaka-aineissa ja komponenteissa. Miten, jos Jyri, olet Varsinais-Suomen liitossa varmasti nyt nähnyt aika paljon myös sitä alueen yrityskantaa, ja tietysti Sitrassa seurannut pitkään tätä ja vihreän siirtymän ajureita. Miten Jyri, miltä tämä susta näyttää, ja miten näkisit ennen kaikkea tämä SME ja muu yrityskenttä pidetään tässä kelkassa mukana? Hyvä, kiitos. Kiitos ensinnäkin mukanaolosta ja näistä helpoista kysymyksistä. Näihinhän meillä on kaikilla resepti, mutta ylipäätäänkin tuossa äsken tuli toi datan, niin kuin, näitä mystifioidaan, että on paljon tosiaan 30 vuotta noiden PK-firmojen ja teollisuuden ja kaikkien toimijoiden kanssa tehnyt erilaisia asioita ja itse asiassa dataa tai eri muodoissaan. Meillä ehkä niin kuin jo lähdetään siitä, että yleensä puhutaan, niin kuin mitä nämä digiratkaisut, niin sanoo yleensä sen, että nehän saa kaupasta. Eli teknologiaa saa ostaa, mutta dataa täytyy luoda ja ymmärtää. Ja se on aidosti, niin kuin mielestäni ensinnäkin on ollut myöskin tosi ilo olla Sixin kanssa viime vuodet tehdä näitä asioita, niin on ymmärretty se, että se on tosi tärkeä raaka-aine. Ja mun mielestä Ponssen kaverit sanoi sen hyvin, että kaikki osaa tehdä harvesterin, mutta kuka tekee sen älykkään. Niin se on juuri tämä, että silloin siellä täytyy olla sitä tietoa, dataa takana, ja niin kuin tuossa Kalmarin ja Sandvikin keisseissä myöskin, niin tämä äly ja se, että ehkä mä jossain sanon, että kun mitä enemmän dataa käyttää ja sitä jalostaa ja omaan liiketoimintaan, niin ehkä niin kuin yksinkertaistaa niistä asioista, lähtee helpoista, parannetaan ensin, tehdään inkrementaalisia muutoksia, optimoidaan, uudistetaan, ja niin edelleen, ja sitten vähitellen lähdetään miettimään, mitä meillä on, lähdetään siitä, että mitä meillä on, miten me niitä hyödynnetään, ja miten me voitaisiin tehdä paremmin, ja sitä kautta sitten vähitellen niin kun, päästään kiinni siihen, että pystytään luoda uudenlaisia liiketoimintamallia, pystytään lähtemään niin kuin jopa jakamaankin sitä jossain vaiheessa, mutta ylipäätäänkin, että tämmöinen, niin kuin, myöskin tämä koskee ihan pk-yrityksiä ja kuntiakin, että eihän pk-yritykset yksin enää kukaan kehitä mitään, vaan sulla täytyy olla se ekosysteemi,
ja tällaiset kumppanit, että se on niin kuin tällaista yhteiskehittämistä. Niin tämä koskee myöskin kuntia yhtä lailla, että hyvä lähteä tekemään tämmöisen niin kuin datatilinpäätöksen, että mitä meillä, tai tietotilinpäätökset, mitä ohjelmistoja meillä on, mitä järjestelmiä meillä on, mitä ne tuottaa, missä me hyödynnetään, missä ei, ja sitten katsoo sieltä semmoiset hotspotit, tärkeät kohdat, että mistä mentäisiin eteenpäin. Mutta sitten niin tämä, että jos ajattelee tätä Suomea, niin tämä on kyllä ollut koko Suomellekin yksi niin kuin, että meillä on hyvät datavarannot ja toimiva digitaalinen infrastruktuuri, niin ei silti olla luotu innovatiivista kestävää liiketoimintaa tarpeeksi. Ja erityisesti se on näissä se haaste. Et kyllä me tarvitaan niin kuin tämän oppimista, hyviä keissejä, niin kuin nämäkin on, ja vahvistusta siihen. Ja ehkä niin kuin semmoinen vielä, kun puhutaan, meilläkin on täällä käynnissä alkamassa uusi maakuntastrategiaohjelma, jolla eri panoksia täällä sit valtion ja yksityisiä panoksia kohdennetaan fiksusti, että saadaan vihreät siirtymää ja TKI-tiekarttaa vietyä eteenpäin ja näitä datatalouden ja tekoälyn käyttöä edistettyä, niin mikä täällä niin kuin puuttuu, että kyllä me varmaan niin kuin tuohon osaamiseen ja tällaiseen niin kuin uuden tiedon tuottamiseen, mutta sitten kun me saadaan niitä ratkaisuja, niin kyllä näitä täytyy sitten myöskin pystyä markkinoimaan ja myymään, ja tässä me ollaan sitten vähän niin kuin perässä muita, jos ajatellaan noita äskeisiäkin puheenvuoroja. Mutta sitten, että konkreettisia keissejä ja itse niin kuin lähtee siitä liikkeelle, että hei, että tarttuu asiaan ja systemaattisesti, järjestelmällisesti tekee itselleen suunnitelman, että miten me lähdetään siitä, että mitä meillä on nyt, mitä meidän täytyy parantaa ja miten me siihen päästään. Että semmoinen niin kuin mystiikka pois tästä, vaikka se sana data onkin, niin siitä se varmaan lähtee, että eipä siinä. En vie enempää nyt tässä aikaa, mutta erittäin hyvä, että tämä asia pysyy niin kuin koko ajan pinnalla ja sitten on oikeasti niin hyviä organisaatioita, jotka pystyvät tässä auttamaan, ja nämä työkalut, niin muun muassa sieltä Sitran sivuilta löytyy hyviä työkaluja ja hyvä kumppani siihen yhdessä sitten auttamaan vielä, niin pääsee eteenpäin. Kiitos. Erittäin hyvä, kiitos Jyri. Veit asiaa juuri oikeaan suuntaan eteenpäin, eli oikeastaan se ajatus siitä, että se demystifiointi, unohdetaan se data, keskitytään siihen, mitä me ollaan tehty aina. Ja niin kuin sanoit, että me olemme edelleen onneksi yksi digitalisoituneimpia kansakuntia. Ja mitä enemmän me tehdään noiden pienienkin kanssa, konepainojen ja toimijoiden kanssa, heillä on sitä dataa. Ei ole siitä kyse. Mutta niin kuin sanoit, tämä vaatii ihan uudenlaista taas sitten tekemistä. Täytyy ymmärtää, että tämä on ihan samanlaista kuin se sorvaaminen. Se data pitää ottaa haltuun, ymmärtää ja investoida siihen. Ja se datatalous, niin kuin tässä on paljon puhuttu, syntyy siitä, että ne ketjut yhdistyy. Se tieto aidosti saadaan liikkumaan ja me saadaan siten se reaaliarvo sieltä syntymään ja ne palvelut. Ja silloin, niin kuin mitä tässä Sixin puitteissa itse ei olla saanut nähdä ja sitten rakas tehdessä, on se, että te isot pystytte viemään niitä pieniä mukana. Mutta sitten, niin kuin Jyri sanoi, meidän täytyy miettiä, miten nämä kaupallistetaan ja myydään. Miten me myös kytkeydytään niihin globaaleihin asiakkaisiin ja toimijoihin. Ja se markkinointi on tietysti yksi asia, jota täytyy miettiä. Siitä päästään oikeastaan Karin toimialalle datatalouteen, ja jos nämä arvoketjut pitää saada Suomesta toimimaan, niin te olette merkittävässä roolissa tietysti auttamaan siinä, että nämä ekosysteemit syntyy ja toimijat löytää toisensa ja teknologiakin saadaan käyttöön. Mutta Kari, miten näet itse, kun olet saanut nyt pari vuotta seurata tosi tiivisti tätä, mikä on tilanne, miten me voimme rahalla, innovaatiotuella saada tätä asiaa eteenpäin? Mitä tulisi tehdä? Joo, kiitos Pirkka ja hyvää huomenta kaikille. Toimin tosiaan Business Finlandissa datatalouden ohjelmanjohtajana ja pari vuotta tässä on ohjelmaa viety eteenpäin, 3 vuotta on vielä jäljellä. Iso kiitos puhujille ja alustajille, varsinkin Kalmarille ja Sandvikille. Te edustatte juuri sellaisia edelläkävijä yrityksiä, mitä meidän mielestämme Suomesta pitää löytyä lisää. Ja meidän tehtävä suomalaisen elinkeinoelämän kansainvälisen kasvun vauhdittajana on myöskin vauhdittaa innovaatioita ja saada sellaisia uusia alkuja aikaan, mistä syntyy sitten tämän tyyppisiä ratkaisuja, mitkä kiistattaa, niin kuin tässä on aikaisemmin käynyt esille, vahvistavat suomalaisten kilpailukykyä maailmalla digitalisaation kautta.
Meidän tehtävä on tosiaan kannustaa yrityksiä rohkeasti ottamaan riskiä, uudistamaan liiketoimintaa, jopa luomaan kokonaan uusia liiketoimintamalleja niiden perinteisten rinnalle. Sillä tavoin, että parhaassa tapauksessa saadaan aikaiseksi sellaisia dataan nojaavia, datan jakamiseen nojaavia ratkaisuja tänne kansainvälisille markkinoille, mitkä ovat jopa kokonaan irti fyysistä tuotteista. Että olette hienosti täydentämässä fyysisiä tuotteita, mutta siitä otetaan vielä askel eteenpäin, niin voidaan saada sellaisia ratkaisuja, mitkä ei välttämättä enää riipu niistä fyysistä tuotteista. Ja silloin me päästään käsiksi oikeasti radikaalisti skaalautuvaan kasvuun. Ja mitä me sitten organisaationa teemme, niin jo niin kuin sanoit Pirkka, niin rahoitus on toki ja innovaatiotuki on meillä on merkittävä komponentti tässä. Tähän mennessä meillä on aikomus tähän datan jakamisen, datatalouden teemaan. Meidän tavoite on osoittaa siihen 135 miljoonan euron rahoitusten ohjelman juoksuaikana. Me ollaan nyt kohtapuoli, ollaan ohjelman puolessa välissä ja ollaan semmoinen 670 miljoonaa euroa saatu aikaiseksi. Ja nämä on ennen kaikkea kohdistettu sellaisiin hankkeisiin. Me käytämme meidän Go Innovation-rahoitusinstrumenttia niissä, jotka perustuvat yritysten ja tutkimuslaitosten välisen yhteistyöhön. Tämä datan jakaminen ja uuden arvon luominen siitä on sen tyyppistä toimintaa, että se ei välttämättä oikein onnistu yksinä. Se lähtee siitä liikkeelle, että yritykset tekevät asioita yhdessä. Yhdessä oivaltavat sen, että mitä me voisimme sillä datalla tehdä, mitä meidän arvoverkossa liikkuu, mitä dataa meillä on, mitä meidän kumppaneilla on, mitä meillä voisi olla, miten voisimme jalostaa siitä informaatiota, miten se informaatio voisi monetisoida, kuka siitä on valmis maksamaan ja millaisella mekanismilla. Tämä on hyvin paljon kysymys on muutosprosessista, missä otetaan rohkeita askeleita kohti yrityksen liiketoiminnan uudistamista, jopa disruptoidaan liiketoimintaa ennen kuin muut tekevät sen puolestamme. Ja sitä kautta saadaan kokonaan uusia, toivottavasti radikaalisti skaalautuvia liiketoimintamalleja kansainvälisille markkinoille. Tämän tyyppisiä juttuja me yritetään viedä eteenpäin, ja toki meidän palveluihin kuuluu myöskin sitten tuolla kansainvälisillä markkinoilla ovenavaus, arvovaltapalvelut yhdessä tuon ulkoministeriön kansainvälisen verkoston ja meidän oman verkoston kautta. Ja järjestämme delegaatiomatkoja, matchmaking-tapahtumia ja muita vastaavia. Meidän toiminta on hyvin monipuolista, niin kuin varmasti on kuulijoille tuttu. Kiitos Kari, ja niin kuin muistin, just tämä on tärkeä puoli myös Business Finlandin toiminnassa ja valtiolla ylipäätänsä se, että luoda niitä yhteyksiä sinne maailmalle. Se, että aloitettiin puhelu Dohasta ja Ville on siellä luomassa verkostoja ja tukee sitä suomalaista teollisuutta, niin myös tämä Business Finlandin rooli tietysti tosi tärkeä siinä, että autatte myös niitä pieniä saamaan sitä kiinni siitä maailmanmarkkinasta ja ymmärrystä tuomaan. Ja se on varmasti yhtä tärkeää kuin se rahakin. Joo, eli tämmöiset siis isot teolliset yritykset, kuten Kalmar ja Sandvik, on erittäin tärkeitä johtavia suomalaisia teollisuuden toimijoita, jotka sitten vievät tosiaan mukana myöskin niitä pienempiä yrityksiä. Meidän tehtävä muun muassa luoda edellytyksiä sille, että nämä yritykset löytävät toisensa. Pienet yritykset, startupit jopa pääsevät liittoutumaan kokeneiden ja markkinoilla jo olevien yritysten kanssa, saavat sitä kautta kanavat auki. Erittäin hyvä. Pekka, Miika, nyt olette kuullut toiveita etenkin teille isoille ja kehuja tullut hienosti. Mitä ajatuksia teillä herättää? Tiedän, että te olette pistäneet asiat ihan oikeasti tapahtumaan. Mitä te ajattelette näistä? Joo, voin aloittaa tästä, niin helppo jatkaa tästä, että täytyy ensin sanoa kiitokset Sitralle ja Jyrillekin siitä, että pääsemme tämmöinen konkreettisen harjoituksen tekemään, ja tämä konkretia tuo aika paljon mielenkiintoista keskustelua ympärilleen, kun sitä lähdetään tekemään ja lähdetään sitä laajentamaan sitä skooppia. Ja tässä on meidänkin harjoituksessa on nyt mietitty, että kun on lähdetty pienestä liikkeelle, niin miten sitä lähtee laajentamaan. Ja se on nyt kohtuullisen helppoa tietenkin meidän ympäristössä, kun puhutaan maailmankaupasta ja globaalista liiketoiminnasta, niin lähdetään niitä korridoreja, mitä on lähdetty rakentamaan, niin lähdetään niitä yksinkertaisesti laajentamaan ja otetaan siihen uusia toimijoita mukaan ja lähdetään sitä kautta sinne maailmalle ja päästään toivottavasti niihin maailmanluokan tuotteisiin ja päästään siihen arvoon, mitä tässäkin on puhuttu. Se skaalautuvuus tässä on rakennettava hyvinkin nopeasti ja päästävä liikkeelle, ja on sitä mieltä, että nämä konkreettiset toimenpiteet on juuri niitä oikeita, että mitkä antaa meille ja saa kaikkein nopeimmin näitä asioita aikaan. Ehkä Miikalle seuraava puheenvuoro. Mitäs Miika mietit? Joo, kiitoksia. Erittäin hyviä kommentteja ja komppaan kyllä monia noista. Ja haluaisin sanoa myös meidän puolesta se, että tämmöinen niin kuin kokeilujen mahdollistaminen, niiden tukeminen, niihin panostaminen,
niin se on erittäin tärkeää, koska meistä aika moni pystyy datataloudesta puhumaan viikon sanomatta yhtään mitään. Eli toisin sanoen haluaisin peräänkuuluttaa juuri sitä konkretiaa, että kun meillä tulee joku idea, meillä löytyisi erilaisia ympäristöjä kokeilla, testata, pilotoida, sanotaan yrittää erehtyä, iteroida ja löytää niitä tuottavia uusia tapoja. Muutamia esimerkkejä voisin antaa. Meidän toimialalla me ollaan tutkittu aika paljon meidän asiakkaiden sellaisina, kun me nyt ymmärrämme rahan käyttöä. Ja selkeästi tämä tietopohjainen palveluliiketoiminta kasvaa merkittävästi suuremmalla kulmakertoimella kuin tällainen perinteinen CAPEX-investoitu laitekauppa. Eli hyvä uutinen on se, että me ollaan oikea-aikaisesti varmasti liikkeellä. Ja mitä ikinä me voidaan tehdä esimerkiksi tuottavuuteen, luotettavuuteen, turvallisuuteen, kestävyyteen, tämän tyyppisiin asioihin tiedolla, niin niille varmasti on imua. Ja tässä ehkä yhtenä mahdollisuutena ja pienenä haasteena voisi heittää kanssa, että valmistava teollisuus ja sektori on Suomessa aika tärkeä toimiala. Niin se, että me esimerkiksi pystyttäisiin valmistusympäristöissä ja niihin liittyvissä arvoketjuissa ottamaan siellä ei pelkästään se syntynyt fyysinen tuote, vaan sen mukana syntyvä tämä data, mikä voi esimerkiksi olla laatudataa, kestävyysdataa, jäljitettävyysdataa, materiaalitietoa, ja me pystyttäisiin sillä datavarannolla rikastamaan sitä tuotearvoa. Se on myös sellaista arvoa, mitä ei voida kopioida. Tämä on myöskin aika hyvä alusta kautta ympäristö kehittää meidän arvoketjuja ja digitalisaatiota. Tuossa ehkä muutama nosto meidän puolelta. Kiitos tosi paljon. Ja jotta pysytään vielä tässä viimeisen kommentit tähän itse digitaaliseen tuotepastiin vielä, että moni on tullut sitäkin kuuntelemaan. Olette toivon mukaan saanut tähän ajatusta tänään, että se ei ole pelkkä QR-koodi jonkun tuotteen kyljessä, vaan puhutaan oikeasti paljon isommista mahdollisuuksista saada se koko data liikkumaan sieltä läpi. Siellä oli itse asiassa linjoilta kysymys, ole hyvä. Mystisesti PN on nimimerkillä, ole hyvä, kysy vaan. Tai kommentoi. Nyt pitäisi olla linja auki, niin ääni pitäisi kuulua kyllä. No katsotaan, huutele ihmeessä väliin, jos vielä linjat aukeaa. Jatketaan vielä tähän loppuun siinä. Tosiaan tämä vihreä siirtymä ja kestävyys, Mia, annan sulle vielä loppuun ajatuksen siitä, että tiedän, että olet sen kanssa katsonut, onko se meille nyt tässä merkittävä uhka vai mahdollisuus, ja tämän keskustelun pohjalta, miten näet, voidaanko se kääntää, niin kuin Kari sanoi, aidosti myös kilpailueduksen myynniksi? No joo, ehkä sä kiteytit sen tuossa kohtaa, se on niin uhka kuin se on mahdollisuuskin. Uhka ehkä siinä kohtaa, että se on väistämätöntä, meidän pitää miettiä uudenlaisia toimintatapoja siihen, että saadaan oikeasti tämä meidän resurssit toimiviksi ja sitten taas samalla ei ylikäytetä näitä koko niin globaalin maailman resursseja. Joka tapauksessa me tarvitaan siihen yhteisiä toimintatapoja, yhteisiä tällaisia yhteistyömahdollisuuksia, mutta joo, se on ehkä siinä kohtaa, että se kilpailukyky ja se mahdollisuus, mitä sieltä tulee, niin tässäkin on nyt paljon tullut tätä, että se ei tapahdu yksin, vaan se tapahtuu yhdessä. Ja siinä ehkä komppaan nyt myös Miikaa ja Pekkaa ja muitakin, että me tarvitaan siitä koko arvoketjusta ne toimijat mukaan. Me tarvitaan se yhteistyö jokaisella tasolla, mutta me tarvitaan myös on se sitten vaikka teollisuuden puolelta tai muualta, me tarvitaan erilaisia toimijoita erilaisilta toimialoilta sitä yhteistyötä. Ja tämä on sitten se haaste, mikä siihen mahdollisuuteen sitten kuitenkin tulee, että jos me mietitään dataa, niin se on ehkä vieläkin valitettavasti vähän semmoinen, tämä data on minun ja minä en halua sitä jakaa tyylisellä. Ja siihen me tarvitaan sitten se ajattelutavan muutos, että kyllä sitä dataa on sinulla, mutta sinä tarvitset niitä muita ja sitä dataa, kun sitä kertyy, niin siitä saa sitten itsekin sitä hyötyä uuteen toimintaan. Erinomaisesti ja hienosti summeerattu. Tuhannet kiitokset kaikille panelisteille. Tämä on vaan tekemistä vaille valmis, eli konkretiaa, yhteistoimintaa, globaalit arvoketjut kiinni. Lopetetaan tämä demystifiointi tästä datasta.
meillä on sitä, me pystytään sen kanssa toimimaan ja sillä syntyy ihan aidosti palveluita, jotka ei ole vain fyysistä rautaa, vaikka se meille Suomelle äärettömän tärkeää onkin. Ja uskon, että silloin saimme tässä aika hienot askelmerkit eteenpäin ja kiitos tosi paljon kaikille osallistujille mun puolesta ja annan vielä sinne järjestävälle seuralle Veli-Mikko, Harri. Haluatteko sanoa viimeiset sanat? Joo, mä voisin pikkusen summeerata vähän polkua eteenpäin ja ensinnäkin kiitos kaikille mielenkiintoisesta keskustelusta, hyvää settiä ja alkuun voisin sanoa, että Villen esittämä toive on kuultu. Eli työkonetoimialan kontekstissa niin asiaa edistetään varmasti ja syyt tähän on simppelit. Tämä työkonetoimiala on meidän hyvinvoinnin kannalta merkittävä, itse asiassa 3. tai 4. suurin, mitä tulee meidän teolliseen vientiin. Ja toisaalta, niin kuin tiedätte, niin se on isossa murroksessa. Tässä on hyvä kuitenkin huomioida, että nämä mahdollisuudet, niin kuin tänään keskusteltiin, ne on merkittävästi laajemmat. Toimialoja on muitakin, ja tässä kaikessa on suuri mahdollisuus paitsi boostata tätä olemassa olevaa, mutta myös synnyttää täysin uusia, osin vielä tunnistamattomiakin liiketoimintoja. Heittäisin tähän STUP-tyyliin tämmöisen 3 kohdan listan. Ensimmäisenä mahdollisuudet laajalti näkyville ja saatuville. Meidän pitää tätä kautta kyetä innostaan laajalti, vaikuttaa laajalti. Pitää kyetä lisäämään sitä kehittämisen ympärille tarvittavaa kriittistä massaa sen takia, että kukaan ei voi tehdä näitä juttuja yksin. Johtajuutta tarvitaan myös. Toinen kohta on tämmöisten systeemisten kehitysjatkumojen muodostaminen. Kyseessä on matka, jota ei ratkaista yksittäisin pistemäisin projektein. Tuon matkan varrella on tärkeää kyetä myös poimimaan niitä matalalla roikkuvia hedelmiä ja kasvattaa toisaalta niitä korkeammalla olevia. 3. kohta on sitten käytäntö. Eli pitää nousta sohvalta, jotta jotain tapahtuu. Pieninkin vaikuttavin näkyvin stepein liikkeelle. Meidän ei kannata suunnitella asioita paperilla niin pitkälle, että me ei pystytä edes suunnittelemaan. Käytäntö on hyvin tärkeä. Toimia ja mahdollistajia tarvitaan joka osoitteessa. Me kaikki voidaan tehdä näiden asioiden mahdollistamiseksi paljon. Kaikkia meitä tarvitaan. Tämmöinen summeeraus. Hyvä. Kiitoksia Kiitos. kaikille. Kiitos kaikille osallistujille, esittäjille ja panelisteille ja tosiaan sitten kaikille, jotka pääsivät kuulolle tulemaan. Ja tosiaan tämä webinaari on tallennettu, eli tästä tulee tallennekin sitten vielä sitten jakoon. Kiitoksia kaikille täältä Six Mobile Work Machinesin puolelta myös ja oikein mukavaa päivän jatkoa. Kiitos kaikille. Kiitoksia. Mukavaa päivän jatkoa. Kiitos. Moi moi. Moi. Moikka.